ai, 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 ai. On se sellainen kala. No niin, tässä näin esitetään vähän Kirjolohe järvikalastusta. Eikä me ollaan nyt tämmöisellä pienellä järvellä, mihin istutetaan kirjolohta ja tuo, katsotaan antaako ahti meille antimia. Nyt meillä on tää Eumerin tosi iisi setti, ysijalkainen kutone. Eli tää on tehty jokikalastukseen, järvikalastukseen. Tää on tämmönen yleissetti, missä pärjää joka paikassa. Tää on kelluva Skandi 85 siima ja nyt toi kala ei oo ihan siinä pinta-aktiivisin, niin tuo oranssi kuulapää liitsi tässä näin ja sit mulla on pari lyijykuulaa tässä lisäpainona, niin saadaan se perho uppoamaan. Elikkä heitetään, mennään tuuliajolla veneen kanssa ja heitetään perhoa tonne. Noin. Katsotaan mitä täällä tapahtuu. Otetaan löysät siimat pois ja ottaa. Näyttää virtaa kalalla oleva. Annetaan ottaa puhtia pois. Tosi iisä setti. Toimii myös tälläin lampia järvikalastuksessa Kirjolohessa. Eli kun kala alkaa väsyä, niin sen tietää siitä, että sen saa kyljellä uitettua haavi. Noniin, nyt se on haavissa. Nyt otetaan nopeasti. Suonipihdellä vaan poukkotetaan tuolta pois ja pikainen poseeraus. Komia 1,5 kilo kirve päästetään kasvamaan. Paljon pitää olla kalaa, et kallekin saa. Oh, ai, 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 ai. On se sellainen kala. Ai, kattokaa. Oi, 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 opokaa mahtavaa. Nyt on jäänyt nähdä, miten se saa sen veneeseen, kun sillä on haavi. Tätä haaveja tarvii. Jätkät on ihan haavi auki heti, kun meikällä on kalakin. Mä uitatan tällä kalalla itteni vedän tonne toiseen päähän. Eikö aku ankassa vai? Tuleeko videolle? Ainakin ääni tulee, mä luulen. Aika elävä. Ei sun nyt kastella tartte. Ihan iso. Toimii Eumeri tosi iisi se vitu. Elikkä spintupe kalastusta Kirjolohilammella. Meillä on nyt oranssi kulta flässi. Annetaan mennä vähän pienellä tuuliajolla. Jos tuuliajolla mennään, niin tehdään pientä tämmöistä nypytystä, niin se perho antaa niille sille niin kuin vaappumaista uintia. Eli annetaan vajota tonne ja nypytetään. Voidaan vähän kelalla tehdä siihen lisää.
Into the Flashi. Oranssi. Kato pomille. Pintuve flässillä. Komia kala. Ei se osta. Ja tuossa hyvin näkee nyt, kun miten se viehe liukuu pois sieltä kalan suusta. Mut spin to the flashi, oranssi kulta, on aika ottipeli näillekin kirjolohille.